Fighter. 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Tuulinen kiihdytys 2 Nidem, 4 Melby Knecht ja 5 Keep Asking. 3. rataa Diamond Truppo 4. ja Melby Knecht hakee johtopaikan. Keep Asking toista. 3. 6 Diamond Truppo, samoin 7 Diva Ek. Toisessa ulkona tällä hetkellä 3 Massimo Hoist. Sen taakse mahtuu 7 Diva Ek. Sitten toisella 9 Joe Cass, sisällä 3. Haion Pepper, ja kun etusuoralle kaarutaan 6 Diamond Truppo, kiertyy johtohevosen Melby Knechtin ulkopuolelle. Ensimmäiset 500 metriä mennään aikaan 07,6. 7.6 first 500 meters, viimeinen kierros käyntiin ja 4 Melby Knecht johtaa. 6 Diamond Truppo rinnalla. Toisessa parissa 2 Nidem, 5 Keep Asking. Siellä kolmannessa ulkona on 3 Massimo Hoist, 1 Haion Pepper, 3 sisällä. 4 ulkona 7 Diva Ek, 5 ulkona 9 Joe Cass. Sisärataa 4. 10 Combat Fighter ja 5. 8 Betting Pacer. Viimeistä kertaa takasuoralle. Kirivaihetta odotellaan. Kierros on täyttymässä ja se täyttyy Finlandia, jossa aikaan 09,9. 9.9 1000 meters. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 4 Melby Knecht johtaa. 6 Diamond Truppo rinnalla. Toisesta ulkoa lähtee tikkaamaan 3. rataa 5 Keep Asking. Perään 3 Massimo Hoist. Taustalta kirissä myös 7 Diva Ek. Se lähtee jo kirin 4. Sen pussissa on 3. 8 Betting Pacer. Ulkoa yrittää myös Joe Cass. 5 viuhkassa kaarutaan loppusuoralle. 4 Melby Knecht. 6 Diamond Truppo. Keskellä 5 Keep Asking. Ulkoa yrittää Massimo Hoist ja Diva Ek. 5 Keep Asking. 7 Diva Ek. 5 Keep Asking. 7 Diva Ek. Joe Cass 3. Cocciadoro. Diva Ek. Päätöspuolikas 10-0.